Morjes kaikki, tässä Ville. Kolmisen vuotta sitten mä tein videon maailman kuuluisimmista huijauksista, mutta on sitä osattu meillä Suomessakin. Meidänkin maan historiassa ja nykypäivässä on ollut toinen toistaan erikoisempia jekutuksia, joissa huijausten kohteeksi ovat joutuneet erilaiset ihmiset. Mukana on ollut muun muassa talouselämään liittyviä petoksia, romantiikkahuijauksia, valelääkäreitä ja taideväärennöksiä. Tälle videolle mä keräsin mahdollisimman monipuolisesti erityyppisiä huijauksia ja perehdyin julkisten tietojen perusteella siihen, mitä niissä oikein tapahtui. Toivottavasti tämä video muistuttaa siitä, että huijaus ei kannata ja että jos joku asia on liian hyvä ollakseen totta, on suuri mahdollisuus, että se ei ole totta. Ihmisiin ei valitettavasti voi aina luottaa, vaan kavaluuksia ja huijauksia tapahtuu koko ajan. Muista hei ennen tätä listaa tarkistaa, että sä oot varmasti tilannut tämän mun YouTube-kanavan. Mun kanavan tilaajana sä pääset viisastumaan ja oppimaan uusia asioita maailmasta joka viikko. Mutta eiköhän me katsota läpi 10 Suomen kuuluisaa huijausta. Vuonna 1912 Suomessa paljastui siihen asti Pohjoismaiden suurin kavallus. Elettiin siis aikaa ennen Suomen itsenäistymistä. Varakkaasta perheestä kotoisin oleva korkeasti koulutettu Nils Idman toimi Suomen Yhdyspankin Tampereen konttorin johtajana. Hän oli aloittanut tässä tehtävässä jo vuonna 1890 ja ennen sitä hän oli toiminut konttorin apulaisjohtajana. Idmanin aikana vuonna 1901 konttorille valmistui osoitteeseen Kauppakatu 10 hieno viiniläisjugendia edustava toimitalo, joka on nykyään Tampereen ylioppilastalo. Loppuvuodesta 1912 pankin johtokunta oli saanut tietoonsa täällä konttorissa myönnetyn epäselvän vekselin. Vekselit oli siis ennen käytössä olleita maksusitoumuksia, eli jos sä otit pankista lyhytaikaista lainaa, sulle tehtiin vekseli, joka oli korkean korkonsa puolesta vähän niin kuin aikansa pikavippi. Joulukuun ensimmäinen päivä vuonna 1912 johtokunnan jäsen Vasa Cerna saapui Tampereen konttorille tekemään yllätystarkastusta tämän oudon vekselin johdosta. Tarkastuksessa jäljet johtivat suoraan pankin johtajan sylttytehtaalle. Hän oli vieläpä edeltävänä päivänä hankkinut postilähetysvekseleillä Suomen pankista 800 000 markkaa, jotta hänen aiheuttamansa kassavajaus ei paljastuisi tarkastajalle. Kävi ilmi, että Idman oli jo 10 vuoden ajan kavaltanut rahaa pankilta. Hän oli väärentänyt Suomen Yhdyspankin talletustodistuksia ja käyttänyt niitä vakuutena saadakseen lainoja muista pankeista. Lisäksi hän oli muun muassa väärentänyt vekseleitä ja ottanut pankkinsa holvista arvopapereita, joita muut oli sinne toimittanut lainojen vakuutena ja ottanut sitten itse ne vakuudeksi omille lainoilleen. Miehen jäätyä kiinni kävi ilmi, että konttorissa muu henkilökunta oli kyllä huomannut Idmanin toiminnassa outouksia, mutta he olivat pitäneet niitä vaan huolimattomuutena. Nils Idman oli onnistunut kavaltamaan pankilta 9-10 miljoonaa markkaa, joka olisi nykyrahassa mitattuna 10 miljoonia euroja. Oikeudessa hän väitti tehneensä näillä rahoilla hyvän tekeväisyyttä. Idman sai teoistaan 15 vuoden vankilatuomion. Mä oon aikaisemmin mun kanavalla käsitellyt rakkaushuijari Auervaaraa, eli tsekkaa se video, jos aihe sua kiinnostaa, mutta yksi toinen vielä tuotteliaampi rakkaushuijari oli Turussa 1936 syntynyt Pertti Ylermi Lindgren. Erityisesti 1950- ja 60-luvuilla Lindgren esittäytyi ihmisille kreivinä. Hän väitti olevansa joko Kreivi von Oxenstierna tai sitten Kreivi von Heidenstam ja vietteli oman väitteensä mukaan jopa 400-500 eri naista. Sen lisäksi hän oli mennyt kihloihin jopa 76 naisen kanssa huijatakseen heiltä rahaa ja arvokkaita perintökoruja. Kreiviyden lisäksi hän otti myös muita valheellisia rooleja. Hän esiintyi muun muassa lentokapteenina, asianajajana, vankilajohtajana ja jopa valepappina saarnaten Turun tuomiokirkossa. Italialaisena arkeologina hän onnistui huijaamaan rovaniemeläiseltä psykologilta melkein 500 000 markkaa.
Tällä miehellä oli hankala elämän tausta. Isänsä kuoltua sodassa hänet lähetettiin sotalapsena Ruotsiin, mutta sieltä paluun jälkeen hän joutui koulukotiin, jossa häntä kiusattiin rankasti. Hän karkasikin sieltä Ruotsin puolelle. Varsinaiset naisseikkailunsa hän aloitti aikuisena Ruotsissa. Näiden huijausten paljastumisen jälkeen Lindgren istui vankilassa 3,5 vuotta, mutta sitten hänestä tuli erittäin kuuluisa. Hän teki 60-luvun loppupuolella uraa iskelmälaulajana ja esiintyi myös hänestä itsestään kertovassa suomalaisessa elokuvassa nimeltään Kreivi. Suomessa on paljastunut lukuisia valelääkäreitä, eli ihmisiä, jotka on onnistunut toimimaan lääkärin tehtävässä ilman siihen tarvittavaa koulutusta ja pätevyyttä. Jostain syystä syksyllä 2011 Suomessa paljastui jopa 3 erillistä valelääkäritapausta. Yksi näistä tyypeistä oli Esa Antero Laiho, joka oli ehtinyt toimia lääkärin työssä ilman tutkintoa noin 10 vuoden ajan vuosina 2001-2011. Hänellä oli väärennetty lääkärin tutkintotodistus Venäjältä. Todellisuudessa hän oli tehnyt vaan ylioppilastutkinnon ja hän oli kyllä päässyt vuonna 1992 Yhdysvaltoihin lääketiedettä opiskelemaan, mutta paikallisen yliopiston mukaan hän ei suorittanut siellä valmiiksi yhtään kurssia. Tämän lisäksi hänellä oli taustalla Yhdysvalloissa saatu 3 vuoden vankeustuomio lääkehuijauksesta. Suomessa Laiho teki valelääkärinä töitä erityisesti vanhusten hoidon parissa. Suurin osa potilaista oli Helsingissä ja Lahdessa ja hän ehti tienata tämän hommansa aikana yli 1 000 000 euroa. Hänet tuomittiin 5 vuodeksi vankilaan ja 1 000 000 korvauksen maksamiseen. Sitten vähän erilainen hiekutus. Suomessa nousi 90-luvulla suureen suosioon nuori naislaulaja Miisa, jonka 90-luvun Eurodance-tyyliset albumit ja singlet nousi listasuosioon. Häntä pidettiin 90-luvulla yhtenä suurimpana suomalaisen musiikin vientitoivona maailmalle, ja hänen biisinsä Set Me Free tosiaankin nousi Yhdysvalloissa Billboardin Dance Club Songs-listalle sijalle 9. Sen myötä hän jopa keikkaili Yhdysvalloissa. Miisan biisien taustalla oli manageri ja tuottaja Chris Owen. Ison maailman läpimurto jäi kuitenkin Miisalta saavuttamatta. Musahommien jälkeen hän vetäytyi julkisuudesta ja työskenteli kauneusalalla. Hän kuoli vuonna 2016 vaan 46-vuotiaana pitkäaikaisen sairauden uuvuttamana. Myöhemmin on paljastunut, että Miisa-artistin taustalla on ollut huijaus, eli Miisa ei koskaan laulanut biisejänsä itse. Oikeasti Miisan biisit lauloi studiossa ruotsalainen laulaja Karin Strömfeldt ja livenäkin hän esiintyi aina playbackinä, kun Karinin laulu soi taustalta. Tätä hommaa ei kuulemma oltu koskaan tarkoitettu niin isoksi, vaan se vähän lähti käsistä. Chris oli tutustuttanut Karinin ja Miisan toisiinsa. Kolmikolla oli herännyt idea vähän haastaa musiikkialaa. He kokeilisivat käyttää Miisan kaunista ulkonäköä ja Karinin hienoa lauluääntä artistin luomiseen. Sitten Miisa kuitenkin alkoi nousta aika isosti julkisuuteen ja tästä hommasta tuli isompi kuin oli ajateltu ja he joutuivat pitää totuuden todellisesta laulajasta salassa. Kuulemma tästä huijauksesta kärsi kaikista eniten Miisa itse, joka inhosi huijaamista ja jännitti jokaista esiintymistä paljon, mitä jos huijaus paljastuu ja ihmiset alkaa vihata häntä. Miisa on kuvattu erittäin herkäksi ja sympaattiseksi ihmiseksi, jolle musiikkimaailman pyöritys ja tämä salaisuus oli lopulta liikaa. Siitä huolimatta, että julkisuudessa tätä tapausta pidettiin jonkinlaisena huijauksena, niin maailmalla ei ole ennen kuulumatonta, että on vastaavanlaisia tapauksia, joissa artistit ei itse laulakaan laulujansa. Luvun alussa Suomessa oli tarjolla turvallinen ja tuottoisa sijoituskohde, näin ainakin lupasi Timanttitalo omissa lehti-ilmoituksissaan. He tarjosi inflaatiolta suojattua sijoituskohdetta eli timantteja. Käytännössä ihminen sijoitti rahaa muovikasetteihin pakattuihin timantteihin, joiden arvon luvattiin koko ajan nousevan. Historiallisen arvonnousun perusteella näille timanteille luvattiin jopa 20% vuosittaista arvonnousua. Pitkällä aikavälillä timantit olisi mainio
miljoonan sijoitus ja timanttitalon kautta voitot pystyi myös halutessaan realisoimaan rahaksi. Timanttitalo ehti mainostella aktiivisesti joitakin vuosia ja sitten se muutti nimensä Investiaksi ja pian se olikin poliisin kiinnostuksen kohteena. Helmikuussa 1984 uutisoitiin, että 4 eri maan poliisit olivat timanttisijoitusfirman kimpussa. Heidän tilikirjansa haluttiin tarkastaa perusteellisesti, sillä heitä epäiltiin vilpistä. Paljastuikin, että vaikka nämä timantit sinänsä oli kyllä oikeita, niin ne oli ilmoitettu nähden alikokoisia ja niiden oikea arvo maailmanmarkkinoilla oli vain pieni osa siitä hinnasta, jolla firma niitä kauppasi. Uutistietojen mukaan suomalaiset oli sijoittanut firman kasettitimantteihin yli 30 miljoonaa markkaa, jotka nyt sitten yhtiön konkurssin myötä katosivat kuin tuhka tuuleen. Asiakkaille jäi tietenkin timantteja, mutta niitä oli kuulemaan mahdotonta saada kaupaksi ja ulkomailla niitä myytiin ihan polkuhintaan siitä, mitä firma oli niiden arvoksi arvioinut. Vuonna 1948 Silvo Sokka-niminen nuorukainen tuli tunnetuksi rakettilennosta, joka kasvoi sensaatiouutiseksi sekä koti- että ulkomaisissa medioissa. Tämä homma meni niin, että teini-ikäisellä Silvo Sokalla oli kotona Kuopiossa vaikeuksia, joten hän päätti lähteä Ruotsiin pakoon. Hän lähti matkaan polkupyörällä iltapäivällä lokakuussa 1948, mutta ennen sitä hän kävi postittamassa kirjeen Savo-sanomalehdelle. Tämän kirjeen oli mukamas kirjoittanut saksalainen insinööri, joka kertoi kirjeessä Sokan lähteneen lentämään omatekoisella raketillaan. Kirjeen mukaan raketti oli räjähtänyt ilmassa ja insinööri oli menettänyt yhteyden nuorukaiseen. Sokka pyöräili sitten muutaman tunnin ajan ja pääsi Suonenjoelle asti. Siellä hän oli kuitenkin ihan väsynyt ja nälissään. Hän päätti upottaa pyöränsä järveen, kastella samalla itsensäkin vedessä ja meni sitten makaamaan erään talon pihalle. Pian paikalle tuli ihmisiä, jotka löysi Sokan makaamassa talon pihalla selällään haalareissa kiikarikaulassaan. Sokka vietiin sisälle paikalliseen taloon, jossa hänelle annettiin lämmintä juomista ja hän pääsi saunaan. Sitten nuorukainen kertoi talon väelle uskomattoman tarinan. Hän väitti, että oli lähtenyt Kuopiosta matkaan omatekoisella Silver Star avaruusaluksellaan, mutta lennolla alus oli mennyt rikki ja hän oli pudonnut tuhansien metrien korkeudesta järveen. Raketti oli nyt järvessä, mutta hän itse oli pelastautunut ja raahautunut talon pihalle. Sokan isä kävi sitten hakemaan poikansa kotiin, mutta kohu oli valmis. Järvestä aloitettiin laajat raketin etsinnät. Savo-sanomalehti julkaisi uutisen aiheesta Sokan kirjeen perusteella, ja ilmailusta kiinnostunut Sokka onnistui kertomaan toimittajalle tarkasti lisää tietoja ja yksityiskohtia lennostaan ja raketistaan. Kuopioon alkoi saapua lisää toimittajia, ja pojan rakettilennosta kerrottiin jopa Helsingin Sanomissa ja ulkomaalaisissa lehdissä. Tapaus alkoi paisua ja saada jopa poliittisia ulottuvuuksia. Lentolaitteen rakentaminen ja lento vaatisi lupia, joita Sokalla ei ollut, ja rakettilento vaikuttaisi rikkovan Pariisin rauhansopimuksen ehtoja, jossa Suomelta oli kielletty reaktiokäyttöiset lentolaitteet. Alusta asti tätä tapausta kommentointiin lehdissä toki myös epäilevään ja humoristiseen sävyyn. Lopulta joidenkin päivien kuluttua Silvo Sokka tunnusti, että koko rakettijuttu oli huijausta ja hänen omasta päästään keksimään. Hän halusi oikeasti vaan karata kotoa, jossa oli vaikeaa. Tämä tapauksen saama julkisuus nousi niin isoksi, että Silvo Sokka perheineen muutti häpeän takia sukunimeään. Vuonna 2017 Helsingin käräjäoikeus antoi tuomion Suomen historian suurimmassa taideväärennösjutussa. Yhteensä 10 henkilöä sai eripituisia tuomioita. Jutun 3 päätekijää sai 5, 4 ja 3 vuoden pituiset vankeusrangaistukset sekä joutui maksamaan miljoonien eurojen edestä korvauksia. Tämän huijauksen ytimessä oli Helsingissä toiminut galleria Galerie Vision, jonka kautta pyöritettiin väärennettyjen taideteosten kauppaa. Nämä taideteokset oli maalannut entinen hitsaaja Veli Seppä, jota on pidetty Suomen taidehistorian taitavimpana ja tuotteliaimpana väärentäjänä. Hän osasi maalata sujuvasti vuosikymmenten ajan eri kuuluisien taiteilijoiden tauluja. Hänen käsissään syntyi vakuuttavasti muun muassa Akseli Gallen-Kallelaa, Pekka Halosta, Hugo Simberia ja Helene Scherbeckia. Yksi arvokkaimmista hänen myydyistä väärennyksistään oli väärennös ranskalaisen Fernand Legerin taulusta Le Cirque, joka myytiin 2,2 miljoonalla eurolla.
Nämä väärennökset oli niin vakuuttavia, että kuulemma monet kokeneetkin taideasiantuntijat menivät halpaan ja edelleen maailmalla on kierrossa tuntematon määrä tämän miehen tekemiä taideväärennöksiä. Suomessa väärennettyjä tauluja kaupitteli sadoittain taidekauppias Jouni Ranta, joka tienasi näillä kaupoilla miljoonia ja joka on kirjoittanut rikoksistaan myös tunnustuksellisen muistelmakirjan Vilpitön mieli, miten myin Suomen täyteen väärennettyä taidetta. ’10 loppupuolella syyrialaistaustainen Rami Adham nousi julkisuuteen lelusalakuljettajana. Hän oli pyörittänyt Suomi-Syyriä-yhdistystä, jonka nimissä kerättiin rahaa hyväntekeväisyyteen eli avustustyöhön Syyrian sodan keskelle. Adham itse matkusti pommitusten kohteena olevaan Aleppoon henkensä uhalla ja vei sinne lapsille leluja ja avustuksia. Aleppon lelusalakuljettajasta tuli kansainvälisesti tunnettu hyväntekijä, josta oli juttua jopa isoissa englanninkielisissä medioissa. Hän esiintyi julkisten kanssa hyväntekijänä ja jopa tasavallan presidentin puoliso Jenni Haukio toimi kerran Adhamin järjestämän taidehuutokaupan suojelijana. Sitten syksyllä 2016 Helsingin Sanomat julkaisi kuitenkin laajan tutkivan journalismin jutun, jossa selvisi useita epäselvyyksiä miehen toiminnasta ja tekaistuja kertomuksia urotöistä. Jutun myötä poliisi alkoi tutkia tätä tapausta ja toden totta miehen toiminnasta paljastui rikollisia toimia. Rahaa oli aluksi kerätty ilman virallista rahankeräyslupaa ja luvan saamisenkin jälkeen ehtojen vastaisesti. Hovioikeuden tuomion mukaan osa rahoista oli kyllä päätynyt avustustyöhön Syyriaan, mutta osa oli mennyt miehen omaan taskuun. Hän oli ottanut yhdistyksen tililtä 62 000 € siirtolapuutarhamökin ostamiseen ja siirtänyt 54 000 € omalle pankkitililleen Turkkiin. Näiden osalta mies tuomittiin käräjä- ja hovioikeudessa törkeään rahanpesuun. Rikostuomioiden listalla oli myös rahankeräysrikos, kirjanpitorikos, rekisterimerkintärikos ja väärennyksiä. Adham sai teoistaan 1 vuoden ja 10 kuukauden vankilatuomion. Suomalaisen Europositron-yhtiön omistaja Rainer Partanen uskoo keksineensä mullistavan keksinnön. Tämä keksintö on nanokemiaan perustuva paristo, joka mahdollistaisi sähköautolle lähes 900 kilometrin toimintasäteen. 2000-luvun alkuvuosina Partanen keräsi keksinnölleen rahoitusta osakeanneilla ja saikin myytyä yhtiönsä osakkeita ainakin noin 1,3 miljoonalla eurolla. Ongelma on vaan se, että tämä keksintö on pelkkää teoriaa eikä se oikeasti toimi. Vuonna 2009 käräjäoikeudessa noin 100 henkilöä vaati mieheltä vahingonkorvauksia. Syyttäjän mukaan Partanen oli maksellut firman varoista palkkioita itselleen ja läheisilleen 600 000 € ja varsinaiseen tuotekehittelyyn ja patenttihakemuksiin oli käytetty vain pieni osa rahoista. Asiaa käsiteltiin hovioikeutta myöten ja tosiaan mies sai tuomion törkeästä petoksesta. Tämä tuomio oli 2,5 vuotta vankeutta sekä vahingonkorvauksia yhteensä 750 000 €. Edelleen Rainer Partanen kuitenkin uskoo tähän akkuunsa ja uskoo, että se saadaan toimimaan. Europositron jatkaa vieläkin toimintaansa. FinCapita oli tiettävästi Suomen suurin pyramidihuijaus. Tämä toiminta alkoi vuonna 2003 ja sitten jo vuonna 2007 se alkoi tulla poliisin tietoon. Tätä FinCapitaa mainostettiin jonkinlaisena sijoitusklubina, johon pääsee mukaan vaan kutsusta. Palvelussa luvattiin, että se pystyy tarjottamaan sijoittajalle jopa 400% tuottoja valuuttakauppoja hyödyntämällä. Moni laittokin tähän FinCapitaan isoja summia kiinni. Yhteensä noin 10 000 ihmistä sijoitti palveluun summan, joka läheni 100 000 000 €. Kuten pyramidihuijauksissa aina on, aluksi sijoittajille pystyttiinkin maksamaan tuottoja, mutta ne maksettiin oikeasti niistä rahoista, joita uudet sijoittajat laittoi firmaan sisään. Todellisuudessa FinCapita ei käynyt mitään valuuttakauppaa, vaan kyseessä oli pyramidihuijaus, eikä valuuttakaupallakaan olisi oikeasti tämmöisiin tuottoihin voinut päästä.
valuuttakauppa on oikeasti käytännössä nollasummapeliä. Tästä toiminnasta tehtiinkin lopulta yli 1000 rikosilmoitusta. Rikostutkinnassa selvisi, että Wincapitaan sijoitetusta 97 miljoonan rahavarannosta 89 miljoonaa euroa oli maksettu sijoittajille ja loput oli kateissa. 6 miljoonaa euroa oli onnistuttu jäädyttämään tileille Britanniassa ja Espanjassa. Wincapitan perustaja Hannu Kailajärvi sai lopulta toiminnastaan 5 vuoden vankeusrangaistuksen törkeästä petoksesta ja rahankeräysrikoksesta. Osa huijatuista ihmisistä on saanut korvauksina rahojansa takaisin valtion varoista. Wincapita on karvas muistutus siitä, että jos joku tarjoaa sulle helppoa äkkirikastumista, on suuri todennäköisyys, että hän huijaa. Alright, tässä tuli 10 kuuluisaa Suomessa tapahtunutta suomalaista huijausta. Nyt olisi kiva kuulla tuolla videon kommenttikentässä, oliko sä kuullut näistä, onko sulla ollut näistä kokemusta tai tiedätkö sä jotain muita suomalaisia huijauksia, joita mä en tällä listalla maininnut. Käydään tuolla videon alla keskustelua. Ja hei, jos sä tykkäsit tämän kerrasta videosta, niin paina ihmeessä sitä peukkua pystyy. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin jos mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.